Tervetuloa Artesconin YouTube-kanavalle ja Artesconin YouTube-kanavan ensimmäiselle videolle. Tämä kanava on tehty kaikille niille, ketä kiinnostaa ERPit ja erityisesti ketä kiinnostaa Microsoft Dynamics 365 Finance and Supply Chain Management ERP, paikanimihirviö kyllä, ja siihen liittyvät asiat. Eli voi olla asiakas, joka kiinnostaa, on ottamassa käyttöön, on kiinnostunut tutkimaan vähän, mitä tämä kokonaisuus pitää sisällään ja sen takia, ja tarkoitus on ihan kotosuomalla tässä kertoa asioita tämmöisissä 5-10 minuutin pätkissä lähtien ihan perusteista ja lähtien sitten hiukan tarkempiin kuvioihin, että mitä kaikkea sieltä löytyy ja mitä kaikkea sieltä voi hyödyntää. Kanavalla esitettävä materiaali perustuu kaikkeen omaan kokemukseen 20 vuoden ajalta sekä myös muihin Artesconin konsulttien kokemuksiin kanssa noin 20 vuoden ajalta, mitä kaikki täällä on ollut tekemisissä järjestelmän kanssa. Ja jostain pitää aloittaa, niin aloitetaan sitten ihan perusteista, että mitä Dynamics 365 pitää sisällään. No niin, eli yleisesittely järjestelmäkokonaisuudesta nimestä Dynamics 365 Finance and Supply Chain Management. Joskus kulkee myös termillä Finance and Operations, jatkossa varmaan viittaa vaan termillä ERP tai Dynamics, ettei tarvitse koko lorua joka kerta sanoa. Niin katsotaan vähän, mitä täältä löytyy ihan ylätasolla nyt aluksi ja sitten pikkuhiljaa seuraavissa jaksoissa mennään aina tarkempiin kuvioihin. No niin, järjestelmähän on ollut pitkään jo olemassa. Ensimmäinen versio Axapta ilmestyi tuossa 90-luvun lopulla ja siellä oli useita version päivityksiä, joista viimeinen AXA-versio oli sitten 2012 ja sitten tuossa 2016 sitten alettiin pilvisiirtymä Dynamics 365 väreissä. Järjestelmä on lokalisoitu erittäin moniin maihin ja lokalisaatio nyt sitten tässä kohtaa tarkoittaa sitä, että Microsoft lupaa sen, että järjestelmä kattaa paikalliset tarpeet. Siellä voi joskus olla tiettyjä semmoisia harmaan eri sävyjä tässä lupauksessa. Niihin palataan sitten myöhemmin, että mitä se tarkoittaa ja mitä se kannattaa ehkä ottaa huomioon, kun asioita käy läpi. Toimiala riippumaton järjestelmä ei siis ole millekään tietylle toimialalle rakennettu, vaan projekteja voi tehdä hyvinkin laaja variaatio toimialoista on tullut omallekin uralle. On paljon valmistavaa teollisuutta, prosessia, kappaletavaraa, on paljon ihan puhdasta taloutta, on paljon sitten myös esimerkiksi energiatoimialaa on ollut itsellä paljon sitten omassa historiassa, että toimiala riippumaton kuvio. Tietysti ihan kaikkien toimialojen kaikkia piirteitä tietysti on mahdoton kattaa, mutta sitten seuraavissa jaksoissa kanssa palataan siihen, että miten näitä mahdollisia gäppejä, mitä sinne jää siihen toimialan vaatimukseen, niin miten niitä on mahdollisuus sitten täyttää. Toimittajia on paljon. Suomessakin löytyy useita isoja toimittajia ja useiden globaalien toimittajien sivukonttoreita, eli sinänsä ollaan terveellä pohjalla siinä, että on varaamista valita. Toimittajilla on erilaisia kompetenssialueita, erilaisia kulmia, miten he lähestyvät asioita, että kaikki ei ihan ehkä, riippuu vähän keikasta, että kenen kokemus, kenen tarina parhaiten aina osuu mihinkin keikkaan. Ja kun kyseessä oli toimialariippumus, niin ehkä sitten kuitenkin vähän rautetaan ovea siitä, että miten sitä toimialaspesifistä tarvetta on. Eli sitten puhutaan noista vertikaaliratkaisuista. Eli miten ne pystyttäisiin ottamaan mukaan järjestelmään, miten ne tarkoittaa, mitä ne tuo lisää, niin siihen sitten tarkemmin itse asiassa seuraavassa jaksossa. Joskus, tai itse asiassa aika useinkin asiakkaat puhuu moduuleista, niin mä nyt vaan näytän tässä näin lyhyesti, että jos mä otan Dynamics 365 ilman lisäpalikkoja auki, niin minkälaisia moduuleita mulla näkyy, ja niitä näkyy paljon. Ja yksittäisten moduulien läpikäynti sinänsä tässä kohtaa ei ole mun mielestä se paras tapa lähestyä asioita, vaan pitää lähteä vähän eri kuvaan. Pitää lähteä niiden prosessien kautta, että mitä sieltä löytyy prosessien tukemisen kannalta. Koska yksin tämmöisen moduulin taustalle voi liittyy hyvin paljonkin erilaisia toiminnallisuuksia. Esimerkiksi jos mä otan tuosta Retail and Commerce on yksi laatikko. Sen taakse kätkeytyy valtava määrä arkkitehtuurisia asioita, toiminnallisia asioita ja niitä prosesseja, joita se tukee ja niitä erityyppisiä vähittäiskaupan tarpeita, kivijalkaa,
e-commerce, kaikkea tämmöistä ja niitä sitten kanssa. Eli se on niin kuin yhden moduulin taakse voi kätkeytyä kokonainen maailman toiminnallisuuksia. Eli parempi tapa mun mielestä sitten tähän niin kuin tutustua, mitä tämä järjestelmäkyky on jakaa näin tämmöisiin pääprosesseihin. Tämä mä nyt nimetin kalvon tuetut pääprosessit. Ja tämä myös sitten tukee myös vähän sitä, miten me seuraavassa jaksossa katsotaan tätä lisenssointikulmaa, niin miten se Microsoftit lisenssointimielessä jakaa tämän järjestelmän eri palikoihin. Eli meillä on taloushallinnon kyvykkyydet, eli se Dynamics 365 Finance-osuus, mihin liittyy hyvin kattavasti talouden tarpeet, eli lähtee sieltä kirjanpidon kuvioista, on ostoreskontra-ostolaskujen käsittelyyn liittyviä toiminnallisuuksia, myyntilaskutukseen liittyviä prosesseja, projektin taloushallintoa. Ja niin, se on hyvin kattava paketti talouden toiminnallisuuksia. Ja aika usein on nähnytkin, että historiassa että otetaan pelkkä taloushallinto käyttöön. Eli kaikissa projekteissa, mitä tehdään, niin muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, niin taloushallinto on aina otettu käyttöön aika laajasti tuossa hankkeessa. Sitten on se supply chain management-osuus, eli puhun nyt tässä toimitusketjun hallinnassa, missä sitten liittyy varaston hallintaa, hankintaa, myyntitilauksia, asiakashallintaa ja logistiikkaan liittyviä asioita, mukaan lukien myös tuotannon ohjausta ja huoltoa ja ylläpitoa. Ja se on se supply chain management-osuus tosiaan sitten sitä pakettia, ja sieltä nyt riippuen asiakaskeissistä vaihtelevasti otetaan tarpeita tai kyvykkyyksiä käyttöön. Tietysti usein niin kuin myyntitilaukset, myyntilaskutus, tilausten toimitus, kevyempi varaston hallinta tai tämmöiset on aika perinteisiä, mitä näkee. Plus sitten tietysti tuo ostotilauspuoli ja ostotilausten. Oikeastaan se koko ketju siitä, kun päätetään tavaraa ostaa varastoon ja sitten myydään jotain. Sen lisäksi sitten pari muuta laatikkoa tässä kalvossa, eli meillä on projektinhallinta. Ja projektinhallinta Dynamics-mielessä, niin projekti voidaan mieltää hyvin laajaksi. Se voi olla vaikka laivan rakentaminen, joku tämmöinen massiivinen, useiden satojen miljoonien eurojen projekti. Tai se voi olla todella pieni, niin kuin ihan muutamien tuhansienkin eurojen juttu, mitä tehdään asiakaskohtaisesti, millä halutaan kirjata tunteja, mitä halutaan seurata tarkemmin, niin semmoinenkin voi olla Dynamics-projekti. Eli se variaatio projektien välillä on valtava. Ja siellä projektit, totta kai isoja kuvioita on se budjetointiseuranta ja sitten projektihankinnat, projektin resurssointi ja aikataulutus ja laskutus sitten kanssa myös on sitten tavallaan, vaan toimii sitten eri moottorilla tuolla Dynamicsissa kuin perusmyyntitilausten laskutus. Eli projekti on oma kokonaisuutensa. Sitä on myös mahdollisuus käyttää Project Operations, on mahdollisuus käyttää myös sitten tuolla CE-puolen työkaluilla, mutta palataan siihen kanssa sitten myöhemmin. Commerce-puolella sitten on, se on just se laatikko, mitä mä sanoin, että siellä on paljon taustalla. Mutta siellä voi mennä niin kuin oikeasti ihan kauppojen kassoille asti, kivijalkamyymän kassoille asti. Eli menee todella pitkälle se koko väli, sen back-end ERPin ja sen kassan välillä on mahdollisuus toteuttaa Dynamics-työkaluilla. Ainahan näin ei tehdä. Näkee tapauksia, jossa kassat on muita, kassat ei ole Dynamics-kassoja, kassat on jonkun muun toimittajan. Sekin on mahdollista, että tässäkin pitäisi miettiä, jos tämmöinen keikka on, että miten pitkälle kommerseja viedään, että viedäänkö se oikeasti ihan sinne maaliin asti vai lähdetäänkö jostain puolivälistä sitten napataan kiinni siitä myyntitapahtumasta. Mukaan on myös sitten e-commerce-puoli, on erilaista saittikonfiguraattoria, että pystyy tavallaan myyntisaitinkin rakentaa sitten tuolta Dynamicsin työkaluilla. Eli kokonaisuus, tämä on tietty 4 kokonaisuutta, mä tiedän, että siellä on myös HR-kokonaisuutta. Mä en nyt sitä tässä ota vielä käsittelyyn, koska se on niin kuin ehkä se, mitä ei ole niin paljon nähnyt vielä markkinassa, että sitä olisi otettu käyttöön, niin pidetään se vielä sitten seuraavien jaksojen aiheena. No nyt kun yläprosessitasoa katsottiin, niin sittenhän käytännössä, kun hanketta ruvetaan miettimään ja tekemään ja suunnittelee, niin toihan on taso, mikä ei lähellekään ole riittävä. Ja nyt jos mä otan tässä ihan nopeasti, näytän sitä, että sitten kun tulee keissi,
asiakaskeissi, missä ruvetaan ensivaiheessa miettimään sitä scopea. Se scope on nyt tietysti yksi tärkeä juttu tai tärkeimpiä juttuja tuommoisessa hankkeessa, niin sitä ruvetaan sitten miettimään. Ja nyt jos mä mietin tämmöistä omaa kuvitteellisesta Erkin Business Oy:tä, niin tässä kohtaa sitten se voisi näyttää se lopputulos jotenkin tälleen. Tässä nyt sitten ollaan menty jo tarkemmalle tasolle, mitä kaikkea sieltä otetaan käyttöön. Mutta nämä kaikki on niitä pääprosesseja ja niihin liittyviä asioita, mitä tuossa aikaisemmin käytiin läpi. Mutta tämä nyt on tämmöinen esimerkki. Vähän ehkä noista laatikoista näkee, minkä tyyppisiä asioita yleensä puhutaan. Mutta tärkeää on muistaa, että jokainen ERP-keikka on aina oma kokonaisuutensa. Me ei voida sokeasti aina ottaa jotain kerran onnistunutta keikkaa ja lähteä siitä niin kuin sit miettimään, että hei, näin kannattaa tehdä jatkossakin. Koska seuraava keikka, vaikka mahdollisesti onkin samalla toimialalla, niin voi olla sitten hyvin erilainen se arkkitehtuuri. Ne prosessit voi olla erilaisia. Siellä voi olla erilaisia bisnesalueita, mitä toisella firmalla ei ole, mitkä sitten taas tekeekin sen ratkaisun hiukan erilaiseksi. Niin tärkeintä on oikeastaan tämän ensimmäisen jakson pointti on se, että kyseessä on laaja kokonaisuus ja se on hyvin potentiaalinen erittäin monelle asiakkaalle, mutta täytyy muistaa sitten, että tietysti kun kyseessä on tämmöinen kaikkia kaikille, niin kaikessa se ei voi olla maailman paras. Eli sitten jos on jotain toimialakohtaista erikoisuutta, niin sitten meidän pitää ne katsoa, että löytyykö, miten me se käppi, miten me saadaan se toimialan vaativa erikoiskyvykkyys tuonne järjestelmään mukaan. Et se on se tärkeä. No niin, tässä oli itse asiassa ensimmäinen aloitusjakso. Kiitoksia kaikille, jotka jakson katso. Seuraava jakso on tulossa viikon päästä. Itse asiassa kuulostaa ehkä vähän erikoiselta, mutta mä ajattelen, että seuraavassa jaksossa käsitellään Dynamics ERPin lisenssointia, koska sillä voi olla myös sit vaikutusta sillä lisenssointikuviolla myös siihen ratkaisuun ja miten siellä tiettyjä asioita kannattaa tehdä, miten tiettyjä prosesseja kannattaa rakentaa. Niin kurkataan vähän sitä lisenssointia seuraavan kerran viikon päästä ja sitten palataan todennäköisesti seuraavassa jaksossa sitten siihen kokonaiskuvaan, että kun ERP on yksi osa sitä palapeliä, niin miten sitten ne palapelin muut palat, että mistä me ne löydetään. Kiitoksia kaikille ja palataan asiaan.